kauhea kiire. Ja taas se ratikka on myöhässä. Mutta sen sijaan, että mä aina aikaisemmin hermostuin ja kirosin sitä, että nyt meni ratikka ja mulla tuhlaantuu minuutteja, niin mä aloinkin näiden hengähdyshetkiä harjoitusten kautta laskemaan mun hengityksiä, pysähtymään siihen paikkaan. Ja hei, tää julkisten odottaminen onkin ihan mun suosikkijuttu nykyään.